niin morjesta vaan vielä toisen kerran tälle marraskuun viimeiselle lauantaille. Juu, sitähän sanottaa, että poikkeus vahvistaa säännön. Minä en nimittäin kermalikööriä yleensä osta, mutta nyt tein poikkeuksen. Oli tämmönen uutuus tullut. Tämmönen helmi. Salmiakki kermalikööri. Ja salmiakkilikööritkä ei ole semmosia suurimpia suosikkeja, mutta jos kerma ja salmiakki on yhdistettynä, niin voisin kuvitella, että se on aika hyvää. Sikäli mikäli minä tykkään kyllä tuosta lakritsijäätelöstä. Se on ihan jees, niin tämä voisi olla jotakin vähän sen kaltaista ehkä. Mutta nyt otetaan selvää siitä asiasta. Juu. Tämmönen. Mui se raksahtaa. Muovikorkki. Ai niin, tätä piti sekoittaa muuten. Ravista ennen käyttöä. Hyvä, että hoksasin. Joo, osaa riittää. Sehän on tuommoista kuravettä, eikö ookin? Tuommoista sammeita, paksua, mönjää. Vähän vaaleampaa kuin maitokahvi. Joo, on siinä semmoista suolasta salmiakkiä kyllä. Täyteläistä, paksuhkoa, pehmeitä, kermaista. Tuommoista kuraa. Kyllä tämmösiä nyt pieniä määriä pystyy juomaan. En ole mikään kermalikörifani varsinaisesti. Yleensä en osta mitään uutuuksia, jos tulee näihin kermalikörihin, mutta nyt tosiaankin tein poikkeuksen tämän kerran. Jos tykkää salmiakista ja kermalikööristä, niin varmasti toimii. En epäile yhtään. Eihän tämä pahaa ole, ihan jees. Pieninä määrinä tietenkin. Ei ole pahaa, ei. Annetaan tälle pisteitä. Maksimissaan 8. Tai no, unohdetaan ne maksimissaan. Tasan 8/10 tälle. Pieninä kautta sopivina määrinä. Että tässäpä oli tämän viikonlopun juomatestit ja palataan sitten taas joskus. Se on moikka moi.